5, 4, 3, 2, 1, ajo. 105, vasen täys, 8. Oikee täys, vasen täys miinus pitkä, 7. Oikee täys 102 suora. Oikee täys miinus yli nypyn 9. Oikee täys miinus sumppuun 8. Oikee täys miinus, vasen eri plus 4. Oikee täys 102 suora. Oikee täys 6. Vasen eri plus. Pirun pitkä kiristyy sumppuun. Ja oikee eri plus siihen perään. Eri plus pirun pitkä kiristyy sumppuun. Oikee eri plus 4. Oikee eri plus lyhyt 7 suora. Vasen eri plus pitkä. Oikee eri plus 6. Oikee eri plus älä 4. Vasen eri 6. Vasen eri plus lyhyt. Oikee eri plus pitkä sumppuun 7. Oikee täys 7. Oikee eri plus 6. Vasen täys miinus pitkä sumppuun 5. Oikee täys 7. Oikee täys 9. Vasen eri plus sumppuun oikee täys 6. Vasen täys pitkä yli nypyn 5. Oikee täys miinus 5. Huomio, oikee eri pitkä pyöreä risteys. Vittu 3. Vasen eri pitkä. Sori, tuli vähän. 7. Oikee eri plus 8 suoraksi. Oikee eri 5. Vasen täys, oikee täys 7. Tää on vähän liposampaa. Oikee eri plus sumppuun, vasen täys 5. Oikee eri plus kivi sisällä 3. Vasen eri plus 8. Vasen eri plus oikee täys 5. Vasen täys 8. Vasen eri plus ylös 105. Vasen täys 5. Oikee täys miinus 6. Oikee täys miinus kivi sisällä risteys 7. Huomio, oikee eri pyöreä 6. Vasen täys 7. Nyppy 2 oikee eri plus 3. Vasen eri aukee 8. Vasen eri plus oikee täys. Vasen täys miinus. Elikkä eri plus oikee täys. Vasen täys miinus 5. Oikee täys 7. Oikee eri plus 8. Vasen eri pyöreä risteys. Öljypaine valo. Ei oo öljypaine. En tajunnut edes sammuttaa moottoria. Paina OK. Elää vielä. No paina. Vittu kun ei mittaria katso.